katsoi niin syvästi taaksepäin, kun mä innostuin tosta. Tossahan on vastaus meidän ongelmiin. Sama ajattelin. Nyt soitetaan heti paikalla noille mukaville pojille. Joo, mä soitan. Jaa, olettekö te veljeksiä? Ei, kaimoja. Oli heti silloin, kun mä synnyin. En mä itkenyt, mä vaan hymyilin. Mulla oli irtoripset ja kiharrin. Ja heti kun mulla aukes suhtas. Älä jätä kissaa kuumaan autoon. Ota Mirri mukaan kutomoon.